ette laittaa lihaa takapäkille. Mitä vittua sinä sitten eessä teet? Hei! Sä voit katolla loppumatta. Laitako tää laitat sormet tuonne, mä lyvään ikkunat kiinni sä. Keskäs. Ei vaan. Hei! Näkyy. Teikö nyt sitä ei? No mitä tuo heistä? En katsoisi yksinään, väkin vielä yrittää. Siksi toivonkin, että se kenties on. Navetalta huulee. Kato vittu nää apinat vielä tanssii tätä holopan biisiä. Sinä ensin oli vienulla liekin varsia, toinen oli kuivaa puuta. Mutta minä olin tulen kurjottaja, joten tuli niin tukalasti puuta. Here is a banana. Will you give me a toy? A monkey. There is a monkey, there is a banana. Älä saatana saa Oulusta menit kyllä ostaa. Ai sinäkö? Ei vaan toinen. Tuolla on edes loppoo saa. Meneekö mä? Sä nousit rekerekelkaan, pistin laina kiinni. Sitten mentiin keskustaan. Tosi tykkiä tämmönen jotain rapulaa.
Näin traagista voi välillä olla rantafutis. Antakaamme isokädet Savonsonnien Kimmoille, jonka edellisessä murtui leukaluu ja nilkka. Kimmoille ja aplodeja. Leikkaukseen! Sä kiinnität mut pantaan, alat mulle raippaa antaa. Samalla alat seksivälineitä eteen kantaa. Sä sanot iso musta kuminurkki on mua varten. Naurat ilkeästi, mä inahdan ja sit mä laukeen. Mä en oo rikki, ehkä olen vähän erilainen. Mitä sit jos muuhun veto iso hullu nainen? Sun seurassa mä tunnen olevani pikku poika. Sä iso tyttö oot. Hei sä oot ainoa hyvän näköinen tääl. Siis lähdekö tanssiin, anna mun yrittää. Baby sä oot ainoa hyvän näköinen tääl. Ja ainoa joka kierrot toivoni ymmärtää. Toni, missä sä oot? Mitä sä teet? Sut haun ja vuoses kaiken teet. Toni, missä sä oot? Mihin sä meet? Tule ja vie mut taivaaseen. Toni. Toni täältä tulevaan. Pistä jengi huutamaan. Kaikki lähtee vaelaamaan. Kuukauden ja nukkumaan. Ja kaikki huutaa viikinki. Toni, missä sä oot? Mitä sä teet? Sut haun ja vuoses kaiken teet. Toni, missä sä oot? Mihin sä meet? Tule ja vie mut taivaaseen. Toni. Ole pikku Toni vaan. Ale paimista saa. Musta puhutaan. Vettä kiinnostaa. Toni, missä Eläpä ettuille. Toni, missä sä oot? Mitä sä teet? Sut haun ja vuoses kaiken teet. Toni, missä sä oot? Mihin sä meet? Kyllä vittu näitä aluslaisia varmaan. Tosiaan Raavalatte lähti. Ja mulla oli ihan hyvä elämä, vaikka Akanissa pitikin kapeilla. Sitten mulla olisi ollut siellä seurassa ja tässä semmoinen tylsää ollut. Ei joo. Ei se enää paljon suhteellisuus. Eikä ole enää sitä varmaan. Toni, missä sä oot?